Tervetuloa uusimpaan Futuristi-videoon. Tänään me ollaan tutustumassa Salen automaatiokauppaan Tampereella osoitteessa Puutarhakatu 16. Me tutustutaan siihen, miten kaupankäynti toimii ja mikä teknologia mahdollistaa tämän automaatiokaupan. Tervetuloa seuraamaan videota. Morjesta. Terve. Esittelekö itsesi ja sun rooli? Joo, eli mun nimi on Jussi Nummela, mä olen Blockstore Group Oyn teknologiajohtaja ja toinen perustajista. Mä oon Meeri Pirinen ja toimin Pirkanmaan osuuskaupassa saleketjujohtajana. Mikä on Blockstoren rooli tässä automaatiokaupan kokonaisuudessa? No, Blockstore on toimittanut oikeastaan tämän kaupan koko teknologian, eli kaikki mitä täällä kaupassa sisällä on alkaen siitä, kun asiakas tulee sisään ja maksaa, kerää tuotteet ja poistuu kaupasta ja maksu suoritetaan loppuun. Eli kaikki siltä väliltä niin tapahtuu meidän kehittämässä järjestelmässä. No, jos ajatellaan sitä tavallaan, että ihmiset uskaltaa tulla ostamaan tänne, uskaltaa ostaa näitä tuotteita tämmöisestä niin miehittämättömästä paikasta, niin oikeastaan tämä ihan perushomma on se, että nämä tuotteet on lukittujen kaappien sisällä. Eli se, että kaappeja ei saa auki, tuotteisiin ei pääse käsiksi, jollei ole niin kuin rekisteröitynyt maksajaksi, eli jollei ole sitä maksuprosessia aloittanut täällä tullessa, eli tavallaan ohikulkijat ei pääse käpistelemään näitä tuotteita, eli ne on sinänsä niin kuin turvattuja tuotteita, ja se on niin kuin oleellinen juttu tässä, että ne on lukituissa kaapeissa. Ja toisena näkökulmana voi olla sekin, että miten me turvataan palvelut meidän asiakkaille ja asiakasomistajille mahdollisimman laajasti, että kun työvoimapula on näkyvissä ja työvoiman saanti ei varmasti tulevina vuosina muutu yhtään helpommaksi, niin näillä automaattiratkaisuilla pystytään tuomaan myös niin kuin ratkaisuja esimerkiksi syrjäseudulle ja laajempien aukioloaikojen voimin. Itse asiassa on ollut tosi turvallista, eli ulko-ove voidaan myöskin pitää lukittuna niin, että sisälle ei pääse ilman jonkunlaista maksuvälineen näyttämistä. Se on optiona. Ja se, että täällä on kuitenkin aika laaja kameravalvonta täällä sisällä tämän seurantateknologian takia täällä on kymmeniä kameroita. Sanotaan, että yllättävän vähän, eli käytännössä ei mitään järjestysongelmia tai järjestyshäiriöitä tämän koko pilotin. Siinä mielessä kyllä tosi hyvin mennyt. Ja komppaan täysin että täällä ei ole myöskään tuotteita tällä hetkellä myynnissä, mitkä houkuttelisi tavallaan tällaisia häiriökäyttäytymiseen, että alkoholi- ja tupakkatuotteet ei ole tällä hetkellä täältä saatavilla ja meillä on ollut kyllä ihan nollatoleranssi siinä häiriökäyttäytymisessä, että asiakkaat voi kyllä todella turvallisin mielin asioida, vaikka täällä ei henkilökuntaa paikalla olekaan. No, maailmallahan tämmöisiä, jos sanotaan, että puhutaan kassattomista kaupoista, niin on aika paljonkin kokeiltu ja pilotoitu lähes jokaisen ketjun toimesta ympäri Eurooppaa ja maailmaa. Mutta sitten jos ajatellaan ihan enemmän automatisoitua, että ei ole pelkästään kassaton, vaan on sitten muitakin juttuja automatisoitu, mitä me sitten täällä on tehty. Toki myös kassaton ja miehittämätön, mutta se, että ihan näin pitkälle viety, niin ei ole kyllä oikeastaan missään ollut. Että kyllä tässä ollaan sillä uuden äärellä ja kokeilemassa uutta. Myös meillä S-ryhmässä tämä on ainoa laatuaan tällaisena automaattikauppana ja sitten sellaista hybriditoteutusta on lähdetty viemään tuolla PS:n alueella, eli Sale Kangaslampi toimii niin, että se on osittain ilman henkilökuntaa automaattikauppana 24/7 ja sitten se on osin miehitetty. Joo, no siis meidän kannalta on mennyt siinä mielessä hyvin ja mielenkiintoisesti, eli tässä on nyt 90 kuukautta pilotoitu ja testattu ja aika paljon on kehitetty matkan varrella lisää, huomattu tarpeita ihan lähtien kuluttajien ohjeistuksesta ja sitten myöskin erilaisia teknisiä juttuja on viety eteenpäin, mitkä nyt sitten alkaa olemaan tällä hetkellä tilanteessa, että ollaan aika tyytyväisiä siihen, miten tämä kauppa tällä hetkellä toimii. Et onhan tässä tietenkin paljon tehtävää vielä eteenpäin, mutta pala kerrallaan. Tämä pilotti on ollut todella upea tämän kehittämistyön kannalta ja pilotti on ollut äärimmäisen mielenkiintoinen. Ollaan saatu paljon oppeja ja kokemuksia siitä, että miten automaattikaupalla meidän asiakkaita voidaan palvella. Toki kasvukipujakin on matkan varrelle mahtunut, mutta kuten Jussi kertoi, niin tekniikkaa on kehitetty aktiivisesti ja se on saatu toiminnallisesti hyvälle tasolle. Tämä on ollut
ihan todella arvokas kokemus meille ja älyttömän mielenkiintoinen ja opit on meille kyllä todella tärkeitä. Valmiita laajennussuunnitelmia meillä ei tässä kohtaa ole, mutta tutkitaan aktiivisesti sitä, että minkälaisissa tilanteissa automaattikauppa palvelee ja minkälaisiin tarpeisiin me voidaan sitä hyödyntää. Ja ehdottomasti pilottiin on lähdetty siitä näkökulmasta, että pohditaan, että miten tämä skaalautuu ja minkälaisilla alueilla tämä toimisi ja minkälaisissa ratkaisuissa. Ja sitten me tunnistetaan se, että koko kaupan ala on murroksessa ja asiakkaat suuntaa ostoksia entistä enemmän isoihin yksiköihin. Automaattikauppa tuo meille mahdollisuuksia siihen, että miten me varmistetaan myös pienten kauppojen elinedellytykset tulevaisuudessa. Ja kuten tuossa aiemmin juteltiinkin, niin myös työvoiman saatavuuden näkövinkkelistä, niin tämä pilotti on äärimmäisen tärkeä. Joo, ja siis meidän teknologiatoimittajan näkökulmasta, niin me tietysti yritetään laajentaa muihin maihin voimakkaasti myöskin. Eli meillä on tällä hetkellä Ruotsissa myöskin 2 asiakaskauppaa ja kyllä yllättävän paljon on keskusteluita ja kiinnostusta ihan ympäri maailmaa oikeastaan, että ei vaan Euroopasta. Että kyllä tämä on niin kuin asiana tässä päivittäistavarakaupan tulevaisuudessa niin aika kuuma peruna tämä automatisointi ja siinä mielessä kyllä niin kuin tavoitteet on korkealla. Joo, eli ostaminen alkaa siinä, että asiakas tulee tähän aloitusnäytölle, missä on maksupääte. Eli tässä näytöllä niin valitaan katevaraus, 5 €, 10 €, minkä katevarauksen haluaakaan tehdä. Ja sitten niin kauan kun sitä katevarausta on jäljellä, niin on mahdollista avata näitä kaappeja. Eli tässä näytetään setukortti, pankkikortti tai maksukortti ja katevaraus. Sen jälkeen hahmon seurantajärjestelmä täällä kaupassa alkaa seuraamaan tätä hahmoa, jolle on onnistuneesti se katevaraus tehty, eli tilillä on rahaa ja kortti toimii. Ja sen jälkeen asiakas lähtee valitsemaan tuotteita täältä kaapeista, eli meillä on nämä tämmöiset myyntikaapit, jotka on lukossa normaalisti tai ilman että tulee ostaja paikalle, ne on lukossa ja tuotteet näkyy tietenkin ovesta ja sitten hinnat löytyy tuolta ylhäältä. Ja jokaisessa tuotteessa on tuommoinen älytarra, RFID-tunniste, jolloin se kaappi sitten tietää, kun ostaja tulee kaapille, pistää käden kahvalle, järjestelmä avaa oven ja sieltä voi sitten kerätä niin paljon tuotteita kun haluaa. Voi ottaa yhden tai useamman ja kaappin ovi kun menee kiinni, niin sitten se on ostopäätös ja kaappi inventoi itsensä, että sieltä nyt otettiin kermaviili ja kaakaojuoma ja katevarausta on vielä ehkä vaikka 3 € jäljellä, jolloin sit voi mennä seuraavalle kaapille ja se taas aukeaa ja sieltä voi kerätä seuraavat tuotteet. Eli näin voi jatkaa niin kauan kun katevarausta on jäljellä, sen jälkeen kaappi ei enää aukea, jolloin sitten jos haluaa vielä jatkaa ostoksia, voi mennä lisäämään katevarausta tuonne infonäytölle tai sitten jos on valmis, niin voi vaan kävellä ulos. Eli velotus tapahtuu, kun asiakas astuu ovesta ulos ja katevaraus muuttuu oikeaksi velotussummaksi sitten siinä vaiheessa. Ja mahdollisuus on tietenkin saada myös kuitti, joka sitten onnistuu tuosta infotabletilta tilaamalla sähköpostiin tai ottamalla kuva vaikka kännykällä, niin siinä näkyy sitten, että olet nyt ostanut nämä ja varausta on vielä muutama euro jäljellä ja voit jatkaa tai lopettaa, mutta se on ihan valinnainen, että meneekö siihen vai ei. Eli periaatteessa kun ostokset täältä kerännyt, niin voi kävellä ovesta ulos ja se on sitten siinä. Eli tällaisia ajatuksia tällä kertaa tästä automaatiokaupasta. Mitä ajatuksia sulla, Jussi, heräsi tästä käynnistä? Mun mielestä tämä oli tosi hyvä konsepti siinä mielessä, että tämä oli asiakkaan näkökulmasta tosi selkeä ja semmoinen suoraviivainen, kunhan ensin tutustui niihin ohjeisiin, jotka löytyy sieltä kaupasta. Mä oon kyllä tosta samaa mieltä. Eli tällainen video tällä kertaa. Kiitos paljon katsomisesta ja me nähdään taas ensi kerralla Futuristissa. Se on moro!